No niin, kuvauksen aihe on saatu kalan saalis, eli jotta ei jää kala jutuksi, niin meillä on tämmönen hauki. Hauki on jo punnittu, sillä painoksi tuntui löytyvän noin 5,5 kiloa. Ja niin kuin näkyy, niin mittaakin on semmoiset 91,5 kieppeillä. Hirveä peto. Karmea taistelu oli, että saatiin rantaan. Ja melkein vielä karmeampi taistelu, että jakso kantaa sen tähän perkuupaikalle. Ja nyt meillä on semmoinen ongelma, että joutuu miettimään, että pitääkö tässä niin kaivaa tuolta fileerausta varten vesuri, moottorisaha, kirves, kun meidän fileerausveitsi on aika pieni. Eli nyt siinä on meidän kalapiikki ja fileerausveitsi. Tässä on semmoinen ongelma, että toi on niin hintelä toi veitsi, että veikkaan, että selkäruotoja ei saa poikki. Ja siksi toisekseen veitsin mittaa jo muutenkin terä edes niin käytännössä kiikun kaaku voisi yltää niin läpi, eli terähalkasia suurin piirtein sama kuin hauen halkasia. Et kunnon väkäleukasia on, siellä näkyy sentin mittaista hammastakin ja olisi kiva kun iskisi pohkeeseen tommoset. Eli Vanjärven tappajahauki tässä.